Täältä tulee näköjään Jyber. Kuka lähellä tämän mikrofonin kanssa se? Päivää kaikille. Minä olen Jussi Riku. Tulen tiimistä, joka on keksinyt journalistien Uberin, eli Jyberin. Jyber on mobiilisovellus, jolla journalistit jakavat sijaintinsa toimeksiantajille, jotka tarvitsevat heitä juuri nyt. Kuvaan käyttötilanteen. Maailmalla, missä tahansa, Suomessa, ulkomailla, todellakin missä tahansa, tapahtuu jotakin poikkeuksellista, josta sieltä tilanteesta paikan päältä tarvitaan mediasisältöä välittömästi. Silloin kirjeenvaihtajaverkosto ei riitä. Jos ei mikään muu auta, käytetään yleisöä, mutta me tarjoamme ammattimaisen vaihtoehdon tähän. Eli ammattijournalistit, jotka ovat käytettävissä. Toimeksiantaja katsoo omalla päätelaitteellaan tarjonnan, valitsee lähimmän, tsekkaa tämän tekijän, että mitkä hänen referenssissä ovat, uskaltaako täältä tilata, mitkä hänen verkostonsa ovat, ja tekee tarjouksen. Toimita meille kuva, 10 minuuttia aikaa, saat 40. Ei vastausta. Journalisti saattaa heittää vastauksen 5 minuutin päästä, että alta 4 tonnin en liikahda, koska hän on ymmärtänyt tämän tilanteen ainutlaatuisuuden. Siirtämällä tarjousliukukytkimiä molemmin päin sovellusta, niin jossakin kohden heillä kysyntä ja tarjonta kohtaavat ja sopivat ehdoista, ja journalisti toimittaa sen, mitä häneltä tilataan. Jyber on tässä roolissa, jossa Jyber hoitaa laskutuksen, eli ei tarvitse käyttää aikaa tällaisiin asioita. No itse asiassa aikaa kyllä hieman, siis 20 sekuntia rasti ruutuun, että tässä on oikeudet, joista sovitaan ja niin edelleen, mutta hallintorutiinit hoitaa Jyber. Toimitusehdot ja tämän tapaiset. Tämä eroaa uutistoimistoista sillä tavalla, että työt tehdään aina tilauksesta, eli voidaan sopia briefissä jo, että minkä tyyppistä, mikäli siihen on aikaa. Palvelun ovat kehittäneet, kokeneet journalistit tästä viereltäni, toimittaja Taimo Shakir, toimittaja Sini Ahonen, valokuvaaja Niina Kaverinen, valokuvaaja Ville-Petteri Määttä. Eli tämä tiimi. Joo, onneksi olkoon, ihan loistava idea. Minkä takia tuossa toi Uber mukana, sä saat tämän tuntumaan vähän niin kuin teekkaritilalta? Mitäs taas niin jos unohtaisi tuon Uberin ja esittäisi sen niin omana ideana? Varmaan teemmekin näin. Emme ehtineet tiivistää tätä paremmin kuin 2 sanaan. Yrimme yhteen. Huomion kiinnittämiseksi. Se voisi olla Jinder. Erittäin mielenkiintoinen idea. Oikeastaan mä näkisin heti tässä kaiken ajan on se, että miten sä pystyisit standardoimaan ne paketit. Että vaikka sitten tarvitaan kuva peilutista tai jotain vastaavaa. Ja sitten miten, jos alat neuvottelemaan, niin jos on hirveän paljon valintoja, niin se on, menee pitkäksi. Että pitäisi aikaisemmin saada standardoimaan se, että kuva, että se on 2 tai 3 mahdollisuutta. Mutta oikeastaan kysymys tästä, että olisin miettiä siitä, että miten nämä standardoidaan, miten se tehdään niin mahdollisimman helpoksi käyttää. Koska tämähän on samanlainen globaali palvelu, kuka vaan voisi käyttää sitä. Täsmälleen. Sitä on mietitty esimerkiksi sillä tavalla, että se työ voi alkaa heti. Media sanoo, että aikataulu on tärkein, ei laatu, että paina heti punaista rek-näppiä, ota videokuvaa ja lähetä se meille niin pian kuin suinkin. Ja sillä aikaa kun se lähtee, niin soita ja sitten sovitaan jatkosta ja tehdään jotain muuta, jos tämä on sen arvoinen juttu. Miikka voi mennä jo. Sisältyykö tähän
joudullisesti reittiin? 1–5 tähteä. Joo, kahdella tavalla. Ensinnäkin ne on ammattilaisia kaikki, jotka on mukana. Ja me on annettu sen arviointi käyttäjille, eli mukaan pääsee vain kutsusta. Eli ne ensimmäiset journalistit pyytävät toisia, eli yleisö. Lukijan kuvien näppäjät eivät pääse mukaan, vaan on ammattilaisia. Ja se on puolet, ja toinen reittaus tulee siitä asiakashistoriasta, eli nähdään, että ketkä on työllistäneet näitä aikaisemmin. Että toi on tehnyt Hesarille, joten se on ainakin kerramassa. Joo. Mä mietin tätä, nyt sä kuvailit äsken tätä kuvausta, niin miksi tarvii olla siinä kohtaa ammattijournalisti tekemässä tätä lukijan kuvaa? Koska se ei ole lukijan kuva. Mutta siinä kohtaa se on lukijan kuva, jos sä otat sen kuvan ja lähetät sen. Et pystyisikö tässä yhdistämään nämä asiat mahdollisesti, tai miten ne voisi erottaa? Koska tässä olisi oikeasti sit markkinapotentiaalia ihan valtavasti, jos ei liian siis me lähdetään siitä, että se on pääsääntöisesti tehdään ammattikalustolla ammattimaisesti. Ja se on poikkeustapaus, että kun joku sanoo, että paa se video päälle kun se roisua vielä. Totta. Joo, kiitos. Me ilahduin siitä, että tässä on itse asiassa globaali näkökulma heti alkuunsa, mitä mä odotin. Tosi loistavaa. Ja itse asiassa joo, ei mulla oikeastaan tämä kommentoin muut myöhemmin, niin tämä oli mun tärkein. Haluaisin kiittää teitä siitä, että olette heti ajatellut globaalisti. Hyvä. Okei, hienoa. Kiitos tiimille. Uber.